Moikka! Tervetuloa seuraamaan mun kohellusta Skenetalossa. Tää on aika tämmönen normi arkiaamu. Mä oon heräillyt tekemään itselleni aamupalaa ja nyt mä esittelen tän lasin sisällön mun superjuoman. Eli siihen ensin kahvi käteen, sillä lähtee aamu liikkeelle. Mä tykkään lämmittää kauramaitoa vähän mikrossa, ettei se jäädy se kahvi heti. Ja sitten hommiin. Vanskuu. Mulla on kreikkalaista jogurttia. Sitten on pakastealtaasta, kun Supermarket Redin kauppias oli virittänyt hyvän ansan mulle. Tommosia mangokuutiot on nyt tarjouksessa. Nyt on siis heinäkuu 25. Sitten on tommoista protskujauhetta, minkä mä löysin tuolta mun kaapista. Mä en edes muistanut, että mulla oli tommonen. On ehkä saanut sen lahjaksi. Sitten on mantelimaitoa. Ja sit mä tykkään laittaa ton, koitan rakentaa ton niin, että se ei mene ihan niinku juntturaa, että sit tuu sellaista liisteriä tonne seinille tosta juomasta, niin sitten rakentaa sillä tavalla ton kasata tonne noin, että se sekoittuisi mahdollisimman hyvin. Banaaneja, jos mä käytän puolikkaan, niin mä pidän sit lopun jääkaapissa. Sekin on hyvä. Se viilentää vielä entisestään. Mun mielestä tämän juoman hienous on se nämä pakaste mangot, koska ne tekee tosi kylmää. Mä laitan ton jauheen tuohon ihan päällimmäiseksi ja vielä tosiaan sitä mantelimaitoa, että se sekoitus mahdollisimman hyvin. Vähän makeutta hunajasta. Se tekee mun mielestä tosi kivan säväyksen tohon noin. Sitten kansi kiinni ja blenderiin. Sori naapurit. No tässä ei ole kyllä enää edes niin aikainen, varmaan 9 maissa. Sitten sekoitus ja katsotaan, että miten käy. Mullakaan ei ihan ykkösvehjet toi oo, mutta aika hyvin tolkin pienen laitteen saa nää sekasin. Sitten juomaa ja katsotaan, että sinne meni joku osa tosta laitteesta ja sitten vihdoin pääsee maistaa. No onhan se hyvä. Kyllä se toimittelee. Hyvät protskut heti aamuun. Raikas, kylmä juoma. Tää on tosi kiva. Suosittelen.